onpa se kaunis. Ai ai. Kovan työn tulos. Mm. Enää tarvii jätkät keksiä vaan nimi. Nimi on tärkein. Mut mikä se voisi olla? Miten olisi VPTV? Sehän nyt on ihan paska nimi. Onks meillä mitään parempaa? Hei. Julius. VPTV uudistuu. Keksi kanavallemme uusi nimi ja voita itsellesi Nintendo 3DS käsikonsoli, PlayStation Vita varustepaketti ja N-Gage-peli. Osallistu kilpailun lähettämällä nimiehdotuksesi sähköpostilla osoitteeseen vptv.gmail.at.com. Kilpailuaikaa 5. elokuuta saakka.